Peruspeteessä, terve, tässä on vähän pyhäaamun juttuja. Semmonen tuli mieleen, että 23.10. ensi lauantaina on Kiurunen kulttuuritalon kädenväännön SM-kisat. Alkaa kello 12. Kiurun viänteet on aktiivisella toimilla saaneet nämä SM-tason kisaa tänne Kiuruvedelle, ja Kiuruvedellä on hyviä kädenvääntäjiä useita. Taitaa olla tuo Santeri Hukkanen yksi kovimpia, ja liekköhän tuo Juha Vuorikoski, ja Niino Tikkasen Artohan ihan elävä legenda tässä käyväännössä, joka on saanut tämän homman ilmeisesti täällä alulla. Ja Tepo eli Huuskonen niin aktiivisesti harrastetaan. Aika paljon siellä on porukkata. Tässä näitä nimiä mainitakseni. Sitä, että se on minä tästä nyt on sivussa seurannut sitä käyvääntö hommaa. Niin siinäkin jos me en ole pärjätä, niin me en pitää aika paljon harjoitella. Aktiivisesti. Sitä, että joku voi sanoa, että se ei ole urheilu, se on harrastus. Niin, siinä missä muukin. Nyt on oiva mahdollisuus tutustua kädenvääntöön. Kaikki vaan reippasi kulttuuritalolle 23. päivä kahtomaan kädenvääntöön. Minkälaista toimintaa se on. Ja jos jotain kiinnostaa, niin kyllä, Kiurun viänteet ottaa harjoituksiin mukaan tutustumaan lajiin. Minulta se nyt ei onnistu, kun on nämä jäsenet niin saatanan kippitet. Mutta joka on pystynyt, niin eikö sinne vaan. Niin, tämmöinen tietopelejoista sitä kädenväännöstä. Niin, ja sitten mitä tässä muuta viikon varrella on sattunut, no ei nyt oikeastaan se ihmeempiä poliittisella rintamalla. Sehän nyt kaikki teettiä tietää, että sijaste pitää, mutta ei ole oikein mistä ennen sijaste. Niin, en tiedä, ruppeko kohta toiminnot kärsimään sitten, kun sijaste pitää, mutta suunnitellaan ja tutkitaan porukalla siellä. Joo, mikä lopputulema sitten on, sen tietää sitten lopumalla tätä vuotta. Niin. Mutta tämä kädenvääntöjuttu nyt oli pienimmäisenä mielessä, että mä en käy kahtumaan. Kello 12 kulttuuritalolla ensi lauantaina. Ei mulla muuta. Moro.